on tietysti vähemmän hyvinkin, mutta leireillä on käyty ulkomailla ja kotimaassa ja jonkun verran ahkeroitu. No nyt on kuitenkin MM-kisa vuosi. Montako edustajaa, montako kestävyysjuoksijaa nähdään Edmontonissa? Jos on yksi, niin se on jo paljon enemmän mitä Sydneyssä, mutta sanotaan realistiset mahdollisuudet, että tuollainen 3-5 ehkä voi. Nyt on kuitenkin kyseessä maastojuoksun SM-kisa. Mitä kilpailuja sinä täällä seuraat kaikkein jännittyneimmin ja suurimmalla mielenkiinnolla? Kyllä mä seuraan oikeastaan kaikkia sarjoja, koska sarjassa on sitten omat huippunsa ja kyllä tämä antaa jotain kuvaa sitten kesän ajatellen ja sen näyttää sitten, miten sen talvi on tosiaan mennyt siinä. Että ei mulla niinku erikoissuosikkimatkaa, tietysti mielenkiintoisia ehkä varmasti 4 kilometrin juoksu miesten. Ja sehän on siellä ihan viimeisenä matkana. Nyt ryhdymme seuraamaan näitä muita kilpailuja, kuinka jännittäviä niistä tulee. Joo, ryhdytään. Ensimmäisenä kilpailuna juostaan 19-vuotiaiden naisten 4 kilometriä ja tässä on kohta tulossa 1,2 kilometriä täyteen ja kärki kolmikkona siellä painaa tällä hetkellä Riina Tolonen, Elina Lindgren ja toinen Tuimalan sisaruksista numero 3 Ulla Tuimala. Tuimalathan ovat kaksosia, neljäntenä juoksee numero 4 Anni Tuimala, toinen kaksos sisaruksista. Siinä vasemmalla Riina Tolonen, viimevuotinen 17-vuotiaiden mestari, sitten oikealla Elina Lindgren Oulun Pyrinöstä ja sitten Ulla Tuimala. Tässä tulee Anni Tuimala neljäntenä, viidentenä numero 35 Minna Myllykoski ja vasta kuudentena numero 18 Minna Nummela, joka puolustaa Suomen mestaruutta viime vuodelta. Ja selvästi jo vaikeuksia tässä raskassa maastossa Minna Nummelalla. Eroja tuntuu tulevan reippaasti. Sen verran kovat nousut tässä rassaavat juoksijoita. Siis 4 kilometriä, naiset 19 vuotta meneillään ja 3 kärki erossa muista. Riina Tolonen, Elina Lindgren ja Ulla Tuimala. Selvästi rankka maasto, 4 kovaa nousua 2 kilometrin aikana ja kokonaisnousua 44 metriä. Tuntuu rassaavan juoksijoita, niin selvät erot tässä ovat juoksijoiden välille jo syntyneet. Siellä Ruissalon kauniissa koivikossa kärkikolmikko. Riina Tolonen, kenttäurheilijat 58, hän on voittanut puolimaratonin Suomen mestaruuden tässä ikäluokassa keväällä. Elina Lindgren, Oulun Pyrintö, hän oli toinen puolimaratonin SM-kisoissa ja kolmantena juoksee sitten Äänekosken urheilijoiden Ulla Tuimala. Kova taistelu näiden 3 juoksijan kesken, mitaleista vielä varmasti käydään. Yllättävän helposti he ovat irtaantuneet muun muassa Minna Myllykoskesta ja Minna Nummelasta. Etukäteen ajatellen olisi uskonut, että Minnat olisivat pysyneet tässä vauhdissa mukana, mutta niin ei nyt ole käynyt, vaan kärki kolmikkona Tolonen, Lindgren ja Ulla Tuimala. Toista kierrosta mennään siellä edelleenkin. Kärkikolmikko on pysynyt samana. Katsotaanpa, onko yhtään eroja tullut. Näyttäisi siltä, että eroja on tullut. Elina Lindgren on kiristänyt nousuissa ja Riina Tolonen on saanut hieman antaa periksi muutaman askeleen verran. Ja Riinasta on sitten Ulla Tuimala jäänyt muutaman metrin. Näin tuntuu siltä, että Elina Lindgrenin Oulun Pyrinnön edustajan vauhti on tänään sellaista, että siihen muut eivät pystyisi vastaamaan. Mutta matkaa on vielä jäljellä. Selvästi tästä kuvasta näkee sen, että Ulla Tuimalan askel on jo raskaan näköistä. Sen sijaan Riina Tolonen tulee siinä vielä aika kevyen näköisesti Elina Lindgrenin takana, joten mahdollisuuksia hänellä vielä Lindgrenin saavuttamiseen tämän kuvan perusteella ainakin olisi. Mutta ero tuntuu kasvavan. Elina Lindgren kipittää kevyesti karkuun Riina Toloselta. Ja pienoinen yllätys tässä on tulossa, joskin tietysti Elina Lindgrenkin osattiin pitää yhtenä suurista ennakkosuosikeista tähän kilpailuun. Tässä pitää osata juosta sekä ylä- että alamäkiä. Tässä on pitkiä myötäleitä, joita pitää uskaltaa lasketella. Osa radasta on soraa ja osa radasta on nurmipintaista.
hyvin monipuolinen, erittäin hyvä maastojuoksurata täällä. Ja nyt ollaan tuolla kauimmaisessa päässä, eli kierretään sieltä tuollainen lenkki ja tullaan takaisin kohti stadion aluetta. Ruissalon kauniit maisemat vilahtelevat näissä kuvissa ja Elina Lindgren selvästi kilpailun ykkösenä, Riina Tolonen kakkosena ja kolmantena sitten Ulla Tuimala. Isot ovat erot seuraaviin Tuimalan kaksosista. Anni Tuimala tuli siellä sitten viidentenä tässä vaiheessa. Mutta Elina Lindgren tuntuu karkaavan omille teilleen. Ollaan 3,2 kilometrin kohdalla, enää 800 metriä maaliin. Ja erot ovat kärkikolmikon kohdalla kovin selvät. Suurta taistelua mitaleista ei tule olemaan. Elina Lindgren mitä todennäköisimmin voittaa. Riina Tolonen ottaa kakkostilan. Ja Ulla Tuimala on juoksemassa kolmanneksi. Ja hän on saanut selvästi uutta iskua juoksuun, kun näyttää siltä, että Riina Tolosen selkä siinä lähestyy koko ajan. Riina Tolonen varmasti tuhlasi voimavarojaan aika paljon yrittäessään Elina Lindgreniä kiinni, mutta siihen hänellä nyt ei ollut mahdollisuuksia. Vuosi sitten tämän matkan siis voitti Minna Nummela. Tuula Laitinen oli silloin toinen. Tuula Laitinen, joka täällä ei nyt ole lainkaan mukana, hänellä on ongelmana selkävaivat. Numero 59, Riina Tolonen siis juoksee kilpailussa kakkosena. Mutta Suomen mestaruutta kohti on juoksemassa Elina Lindgren, joka kaunistaa viimevuotisen 17-vuotiaiden kakkostilansa nyt ykköstilaksi 19-vuotiaissa, mikäli mitään ihmeitä ei enää tässä loppumatkalla satu, vahinkoja lähinnä. Niin, vuosi sitten Nummela, Laitinen, Ulla Tuimala, Anni Tuimala, Mari Järvenpää, Minna Järvenpää oli tämän kilpailun kärkikuusikko. Järvenpään kaksoset ovat siirtyneet seuraavaan sarjaan, eli naiset 22-vuotiaat sarjaan. Mutta Suomen mestari Elina Lindgren lähestyy kovaa vauhtia kohti maalia. Hän on jo täällä stadion alueella, eroaa toisena juoksemaan Riina Toloseen. On 40 metriä. Ja Tolosesta noin 30 metriä perässä tulee Ulla Tuimala kolmantena. Erittäin selvät erot tulivat kuitenkin tässä kilpailussa, josta odoteltiin erittäin mielenkiintoista ja jännittävää. Raskas rata on tehnyt tehtävänsä, kevyt rakenteinen Elina Lindgren kiristää loppusuoralla Vehkalahdella ensimmäiseen Suomen mestaruuteen näissä maastojuoksun SM-kisoissa. Kevyesti, herkästi Elina Lindgren ylittää maalilinjan Suomen mestarina. Näin Lindgren ykkösenä. Ja seuraavana on sieltä tulossa sitten kakkoseksi Riina Tolonen, joka vuosi sitten siis voitti 17-vuotiaiden sarjan ja nyt keväällä on voittanut puolimaratonin Suomen mestaruuden. Sai nyt tunnustaa kuitenkin Lindgrenin paremmakseen. Ja tämän ikäluokan kolmas sija menee Äänekoskelle Ulla Tuimalalle. Hän on selvä kolmonen kilpailussa, jossa todellakin erot tulivat yllättävänkin isoiksi. Sitten sieltä kiristää Minna Myllykoski neljänneksi. Ja suoran päässä näkyy myöskin toinen Tuimalan kaksosista, Anni Tuimala. Hän on kilpailu viides. Kuudennesta sijasta saatetaan käydä pienimuotoinen taistelu. Elina Lindgren tuo arvokkaita kalevamalia pisteitä seuraalleen Oulun Pyrinnölle ja ottaa uransa komeimman voiton Suomen mestaruuden maastojuoksun SM-kisoissa Vehkalahdella. Riina Tolonen on toinen, Ulla Tuimala kolmas, kuten näimme. Ja mestaruutta puolustanut Minna Nummela kuudes ja hän jäi lähes 1,5 minuuttia kärjestä. Sammahti totaalisesti rankalla reitillä. Tadon. 17-vuotiaiden miesten lähtöviivalla ja lähdössä riittää vilskettä. Mukana on lähes 120 juoksijaa ja suurimpia suosikkeja esittelemme tässä. Siellä on numero 18 Niklas Nyman, SBU Idrottsförening, maantiejuoksun tuore Suomen mestari.
Siellä on numero 6 Janne Ukonmaanaho, joka vuosi sitten tässä samassa kilpailussa sijoittui kuudenneksi. Numero 31 on Henrik Mattila, Liedon Parma. Numero 75 Juha Puttonen, Jyväskylän kenttäurheilijat, oli toinen maantiejuoksun Suomen mestaruuskilpailuissa. Sitten kannattaa huomioida sieltä myöskin numero 44 Lauri Tonteri, Hartolan Voima. 45 Jarno Stenholm, Lahden Ahkera. Reijo Savolainen numero 87, Jukka Salo numero 103 ja numero 107 vielä Jouni Leppäsaajo Oulun Pyrinnöstä. Aika paljon siis suosikkeja tähän kilpailuun löytyy. Maantiellähän juostiin 10 kilometriä, se on eri matka se. Nyt juostaan vain 4 kilometriä, 2 kierrosta täällä. Ja todella tässä on juoksuurheilun iloa. 120 nuorta miestä vaivaltaa kohti 4 kilometrin lenkkiä. Ja tässä on saatava heti lähdössä hyvät asetelmat. Numero 120 aloittaa hyvin. Hän on Roni Haimakka, Kumppilan Veikot. Sitten numero 79 on hyvissä asemissa, Jani Hurskainen, Suolahden Urho. Tällä tavoin 17-vuotiaiden ryhmä rynnistää kohti ensimmäistä näistä neljästä kovasta noususta. Ollaan toisella kierroksella ja lähestymässä maalia ja siinä vilahti jo kärjessä juokseva Jyväskylän kenttäurheilijoiden Juha Puttonen. Toisena juoksee Janne Ukonmaanaho, Ylikiimingin nuijamiehet, joka johti kilpailua oikeastaan tähän asti. Nyt Puttonen on sitten syöksynyt hänen ohi ja saman tien myöskin jättänyt Ukonmaanahon taakseen. Ja siellä todellakin lähestyy sitten Ukonmaanahoa jo numero 44 Lauri Tonteri Hartolan Voimasta. Ja niinköhän käy, että Tonterikin vielä Ukonmaanahon ohittaa. Ukonmaanaho tuli ensimmäistä kierrokselta selvässä johdossa, aloitti selkeästi liian lujaa. Ja tässä on nyt sitten käymässä niin, että ainakin yksi juoksija on hänen ohi mennyt. Ja meneekö vielä toinen, sen nähdään aivan tuota pikaa. Juha Puttonen tulee kuitenkin todella kovaa. Hän oli maantiejuoksun SM-kisojen kakkonen. Tämän ikäluokan maantiemestari hän oli keväällä Niklas Nyman SBU-IF:stä, mutta Puttonen on sen kakkossijansa kirkastamassa ykkössijaksi. Nyt Ukonmaanaho käy kovaa taistelua Tonterin kanssa kakkostilasta. Voittoon heillä kummallakaan ei enää ole mahdollisuuksia, sillä voittaja tulee tässä Jyväskylän kenttäurheilijoiden Juha Puttonen. Ja täytyy sanoa, että ellei hänelle mitään vahinkoa tässä loppuosuudella satu, niin hän on kyllä selvä Suomen mestari 17-vuotiaiden miesten 4 kilometrillä. Erittäin kevyen näköistä juoksua. Maasto sopii Juha Puttoselle, kevytrakenteiselle juoksijalle erittäin hyvin. Hän osasi jakaa voimansa tällä kertaa täysin oikein, tuli siellä taustajoukoissa pääosan matkaa ja sitten kun ratkaisun hetket koittivat, hän antoi palaa ja siitä on palkintona aivan selvä Suomen mestaruus. Hän johtaa nyt jo noin 60 metrillä, toisena sinnittelee edelleen Janne Ukonmaanaho, Ylikiimingin nuijamiehet ja kolmantena Lauri Tonteri, Hartolan Voima. Tonterikaan ei kolmannesta tilastaan voi olla täysin varma, siellä takaa tullaan ja tullaan erittäin kovaa kahden juoksijan voimin. Mutta Suomen mestaruus on menossa Jyväskylään. Juha Puttosella on aikaa vilkutella loppusuoralla. Hän on tämän ikäluokan aivan ylivoimainen Suomen mestari vuonna 2001. Juha Puttonen, Jyväskylän kenttäurheilijat, ylivoimaisena voittajana maalissa. Toinen sija on menossa Ylikiimingin nuijamiesten Janne Ukonmaanaholle, joka kirkastaa viimevuotisen kuudennen tilansa nyt kakkostilaksi. Kolmas on Lauri Tonteri, Hartolan Voima. Ja neljänneksi 56 Ilkka Junnila. Viidenneksi numero 31 Henrik Mattila, Liedon Parma. Ja kuudes on numero 14 Antti Anttonen, Suolahden Urho. Ja tämän viimeisen kiritaistelun voittaa Joakim Treskelin, IF Femman. Thank you.
Juha Puttonen, Jyväskylän kenttäurheilijat tyylikkäästi Suomen mestariksi 17-vuotiaiden miesten 4 kilometrillä. Tyylikäs, komea esitys. Janne Ukonmaanaho siis toinen ja Lauri Tonteri kolmas. Meneillään 22-vuotiaiden naisten 4 kilometriä. Ollaan noin kilometri maalista. Ja tässä näette, kuinka ylivoimainen Johanna Risku on. Vaaleahiuksinen Risku oli jo tulossa kohti maalialuetta, kun seuraava parivaljakko juoksee tässä. He ovat Suvi Myllymäki ja Minna Järvenpää Kokkolasta. Numero 38 juoksee tällä hetkellä neljäntenä. Hän on Jaana Kettunen, Joensuun Kataja. Sitten numero 33, hän on viidentenä. Nea Vilkkinen, Nousiaisten Susi. Mutta täysin ylivoimainen Johanna Risku tänään. Hän juoksee kohti kolmatta Suomen mestaruutta tässä ikäluokassa. Johannahan on jo naistenkin sarjassa saavuttanut hyviä menestyksiä. Oli viime kesänä kolmas sekä 800 että 1500 metrillä Kalevan kisoissa ja voitti esteiden Suomen mestaruuden. Naiset juoksivat ensimmäistä kertaa esteitä viime kesänä. Numero 26 siis Minna Järvenpää ja numero 4 Suvi Myllymäki, molemmat Kokkolan veikoista ja itse asiassa molemmat itselleen yli matkalla, kun juoksevat 4 kilometriä maastossa. Ovat enemmän 800 metrin ja 1500 metrin juoksijoita. Nyt siinä näyttäisi Suvi Myllymäki ottavan muutaman metrin eron seuratoveriinsa Minna Järvenpäähän. Suvi Myllymäki oli tässä juoksussa vuosi sitten 4., mutta voitti naisten 22-vuotiaiden Suomen mestaruuden radalla 800 ja 1500 metrillä. Mutta murskaavaa Johanna Riskun ylivoimaa tämä on. Tähän voidaan hyvin kertoa myöskin 19-vuotiaiden naisten joukkuetulokset. Joukkuemestaruuden vei kenttäurheilijat 58 Vantaalta. Riina Tolonen oli toinen, Minna Nummela 6. ja Paula Jääskeläinen 12. Kaustisen Pohjanpeikot oli toinen ja Oulun Pyrintö siinä kolmas. Johanna Risku lähestyy jo maalia. Juoksee tuota viimeistä loivaa kaarretta, takakaarretta. Ja eroa seuraaviin on kyllä valtavasti. Sitä on satoja metrejä. Tässä tulevat nyt sitten Kokkolan Veikkojen juoksijat, jotka ovat jäsenten välisissään jakaneet kakkos- ja kolmostilan. Ja kakkostilan tulee ottamaan Suvi Myllymäki ja kolmostilan Minna Järvenpää. Minna Järvenpää, kuten myöskin kaksoisisarensa Mari, ovat tällä kaudella siirtyneet 22-vuotiaisiin. Mutta kolmas perättäinen Suomen mestaruus tulossa Johanna Riskulle. Hänen juoksunsa tänään kyllä lupaa erinomaista ratakauttakin. Niin ylivoimainen hän täällä muihin verrattuna on. Tuolla vasta takakaaretta lähestymässä ovat Kokkolan Veikkojen juoksijat, joista siis Suvi Myllymäki tulee tänään toiseksi ja Minna Järvenpää kolmanneksi. Joko niin, että tässä ikäluokassa taso on hyvin vaihteleva, tai sitten todellakin Johanna Risku on tulossa kohti todella hyvää ratakautta. Komea suoritus, komea esitys tänään. Kolmas perättäinen Suomen mestaruus hänelle. Kilpailun kakkoseksi Suvi Myllymäki, Kokkolan Veikot. Ja sieltä taustalta kolmanneksi hänen seuratoverinsa Minna Järvenpää, siis myöskin Kokkolan Veikoista. 49 sekuntia oli eroa maalissa voitteen ja hopeamitalistin välillä. Ja seuraavat ovat vasta suoran päässä tässä juoksussa. Neljänneksi tulee Jaana Kettunen, Joensuun Kataja. Viidenneksi Heidi Sundberg. Ja kuudenneksi on tulossa Mira Tuominen, Valkeakosken Haka, seitsemänneksi Nea Vilkkinen, Nousiaisten Susi. Johanna Riskun murskaavasta ylivoimasta kertoo se, että kakkoseksi sijoittunut Suvi Myllymäki häviää